Tässä on niinku, että on tää kehrämuoto, mikä on tää samanmuotoinen kuin toi korvakoru ja sitten on tää terttu, että näitä löytyy sitten eri kokoisia korviksia. Ja sitten on vielä vaikka jonkun niinku mekon päälle tai sitten tää on aika kivan näköinen, että vaikka syksymällä vaikka jonkun villapaidan päällä. Niin, niinpä, joo, totta. Niin semmoinen oikein vähän reilumman kokoinen. Joo. Joo, ja näitä voi ihan hyvin vaihdellakin näitä tupsuvärejä, että jos haluaa niin kuin jonkun tietyn värisin pipo ja siihen valita sitten tupsun, niin sen pystyy kyllä vaihtamaan. Ja sitten joskus on käynyt niin, että joku koira on syönyt jonkun tupsun, niin sitten niitä on tilattu ihan erikseen. Just. Tämmöistä ylijäämäkangasta, käyttämätöntä materiaalia. Ja että ainoastaan nämä hihnat ja vetoketjut on sitten uutena ja sitten on vuoritettu täältä sisältä nämä myös niin kuin ylijäämäkankaista. Eli näissä on niin kuin se ajatus, että, että ne on kierrätysmateriaalia, että mä käytän niin kuin uusia kankaita lainkaan. Joo. Korvakorussa on silleen, että yhdistettynä noi värit ja sitten noi rannekorut on yksivärisiä. Mm-hmm. Että nämä värit löytyy sitten tästä. Joo. Tämä on palko, Joo. eli vähän semmoinen niin kuin herneenpalko, Mm. missä nyt sitten on herneet. Näistä nyt tulee ehkä sitten eniten mieleen sitten ne herneet. Joo. Mut sitten Niinpä, kyllä tulee. täällä meillä tehdään myös näitä, on työpajoja, joissa tehdään tämmöisiä erilaisia himmeleitä. Pääsee itse rakentelemaan niitä. Niin olen tehnyt myös näitä niin kuin himmelitarvikepaketteja, että sitten voi ihan kotonakin tehdä. Mm-hmm. Ja täältä löytyy ohjeet. Ja sitten kun tuossa kuvassa oli toi, että minkälainen himmeli, tämä malli on tämmöinen timanttihimmeli. Joo. Niin täällä on näitä sitten koristeena tämmöisiä pieniä villapalloja eri värisinä. Pillejä täällä, nämä on paperipillejä. Näistä sitten rakennellaan sitä himmeliä ohjeen mukaan ja täältä löytyy pieni kerä sitten tätä lankaa, mitä sitten voi käyttää. Sopiiko ihan semmoisia aloittajillekin? Onko Tämä on tämmöinen aloittelijamalli, että on aika helppo tehdä, että on aika yksinkertainen muoto, että kunhan malttaa vaan seurata ohjetta, että usein himmeli, se saa ihan vasta viimeisen niin kuin pätkän kun laittaa, niin se saa vasta sen lopullisen muodon, että se voi näyttää vähän väärän näköiseltä ensin, mutta kun seuraa ohjetta, niin sitten sen lopulta saa sen oikean näköisen. Ja sitten vähän eri värisiä noita palleroita. Niitä voi sitten itse laittaa semmoiseen järjestykseen, kun haluaa. Joo. Tämmöisiä ihan kiva lahja itselleen myös niin kuin kaverillekin. Että. Totta, joo. Kyllä. Tämä on ehkä semmoinen perinteisin malli, mitä Suomessa on tehty, eli tämmöistä neliönmuotoista. Joo, se on varmaan se kaikille tuttu muoto. Tuttu muoto, joo. Ja sitten niitä on varioitu, että nämä on niin kuin monet semmoisia, että niiden alkuperäiset niin kuin tekijät ei niistä tiedä, mutta sitten löytyy himmelikirjoja, missä on ohjeistuksia erilaisia. Esimerkiksi tämä tähtimalli, niin tämä on tämmöinen, näyttää kohtalaisen yksinkertaiselta, mutta tässä on 90 osaa. 90? Joo, Ai se on, niin kuin, siinä on tosi paljon osia. Sitten on tämä timanttihimmeli, mitä oli tuossa tarvikepaketissa nyt tämmöisenä vähän yksinkertaisempana mallina, että on vaan eriväriset pillit sitten käytössä, että näitähän voi tehdä sitten erilaisia malleja, että voi käyttää vähän värejä ja vähän rekvisiittaa siihen, niin kuin koristeita lisätä, niin saa. Tämä on vähän isompi kuin siinä paketissa oli, että tämä on niin kuin pidemmistä pilleistä tehty, että se on niin kuin pienempi, mutta tässä on käytetty näitä palloja kanssa. Tässä on niin kuin yksiväriset pallot, että niissä paketeissa oli niin kuin useampaa väriä aina samassa himmelissä. Just. Ja sitten tämä tähtimalli oli myös semmoinen, mikä toisenlainen tähtimalli, niin tämä on myös semmoinen vähän vaikeampi malli, että tässä pitää niin kuin rakennella niin kuin pala kerrallaan ja yhdistellä sitten se tämmöiseksi kokonaiseksi. Tämä on tämmöinen 5-sakarainen tähti. Okay.
Ja tuommoisesta vanhasta kirjasta tein tällaisia Ai, vanhasta kirjasta? Joo, kun se väri oli niin hyvä. Vanhan kirjan sivut oli tämmöisiä kellastuneita. Niin. Meillä Joo, se on tosi Vintiltä ihana. löytyi. Joo, mä Joo. ajattelin, se on tosi ihana. Et loppujen lopuksi himmelin muoto on aika yksinkertainen, mutta sitten kun sitä vähän koristelee, niin sit saa vähän tämmöisen monimuotoisemman. Tää on ehkä vähän haallistunut jo, kun tää on ollut tuolla valossa paljon, mutta tää on niinku tämmönen vähän suomalainen juhannushimmeli, eli saaristossa ainakin käytetään semmoisia juhannussalkoja. Niinkö? En mä tiennyt, että Niin tämä himmeli on tavallaan niinku siitä otettu vähän niin kuin pala juhannussalkoa, että tätä voi käyttää, niinku, että tekee tämmöisiä paperikukkia ja juhannussalossa on sitten niinku puusta tehtyjä rakenteita ja sitten näitä nauhoja, että nämä on niinku semmoisia, mitkä sitten sopii siihen juhannusvärimaailmaan. Ja tarkoitan rapujuhlaan tarkoitettu tommonen himmeli, jossa on rapukoristeet ja sitten on tämmöiset nauhat yhdistelty ja sitten on tehty punaisilla tämmöisillä koristepilleillä tämä runko. Ja tämä vähän niin kuin kuvastaa tuommoista rapumertaa, että se muoto on, niin kuin mä ajattelin, että se on niin kuin semmoinen rapumerran muoto. Niin. Ja sitten ne ravut on jäänyt sinne. Hauska. sinne ja sitten se voi roikkua vaikka juhlapöydän päällä. Mä en tiedä niin kuin himmelissä niin paljon, miten sanotaan niin kuin variaatio tai niin kuin voi vapaasti. Niin, sitä voi sitten itse keksiä niin kuin, ja just yhdistellä, että tämmöisiin niin kuin löytyy erilaisia, että voi vaikka jotain muita helmiä ja muita laittaa. Ja sitten täällä on esimerkiksi tämmöinen, missä on niin kuin pampupilleistä tehty vähän tämmöinen paksumpi runkonen yksinkertainen muoto, mutta on ihan semmoinen vähän niin kuin sisustuselementti jo sitten, että yksinään jossain tai muutama tommonen rivissä niin voi olla ihan kauniin näköinen. Just. Tämän meren parhaiten ehkä täältä. Täällä on vähän tämmöistä vanhaa historiaa, on niinku suvun vanhaa historiaa ja talo se alkuperäinen koko, että se on ollut vähän lyhyempi. Okei, aivan totta. Kyllä se täynnä historiaa. Joo.
Niin, onko kaikkia niinku omenapuita vai? On, joo. Tuossa on vähän luumupuita tuolla. Ne on jo kukkinut. Ne kukkii aina ensin ja sitten tulee vasta nämä omenapuut. Okei, luumukin. Tosiaan. Ja sitten meillä on tuossa vieressä toi pieni pukuhuone, niin se on siinä on joskus ihan joku asunutkin, että siinä on hella ihan. Ja... Onko sitten niinku tuossa lämmitetään vettäkin vai? Joo, toi toinen on niinku vesipata ja sitten tuossa on niinku toi kiuas, mikä lämmittää sitä huoneen. Ja tuossa lämmitetään lämmin vesi ja sitten toi saavi on niinku kylmä vesisaavi. Joo. Et sitten kesällä voi niinku vatiin ottaa vettä molemmista, niin saa yhdisteltyä semmoista sopivan lämpöistä pesuvettä. Joo, just. Menee niinku tänne päin, niinku kallistuu tää mökki, että on ollut vähän vinompi vielä enempi, mutta nyt me vähän saatiin suoristettua, ettei tänne ihan kaadu. Luulen, että se on tästä että tuossa on hormisto menee sillä lailla, että sitten se saunan pata on toisella puolella ja tässä on pystynyt sitten ruokaa tekemään. Tässä on varmaan tässä alla semmoinen, tai tää on en mä nyt viitti purkaa, kun siellä on, mutta sinne saa tulen sinne alle sitten, mutta se on nyt ollut käyttämätön jo kauan. Miten vanha tämmöisiä voi olla? Mikä No mä luulen, että mä en ihan tarkkaan tiedä, koska tää on tähän tullut, mutta se saattaa olla, että se olisi tää on ehkä 40-luvulla tullut tähän. Joo. Mä en tiedä, olisiko tää semmonen vanhan ajan äyskäri. Mikä äyskäri? Semmonen, millä vettä äyskäröidään, eli poistetaan veneen pohjalta. Niin nämä on puisia. Just. Mä luulen, koska ne on täällä ollut säilössä, että tuossa on ollut toi kalastusruuhi joskus toi vene, niin tuossa lähellä. Laitetaan näihin erikseen vielä jotain siemeniä, että joo, ja musta tuntuu, että ne tietää, että jos mä oon ostanut kaupasta jotain kukkia ja jotain kasveja, niin ne haluaa niitä syödä. Just. Että ne tietää, ne on hintatietoisia myös. Niin, sit meillä kasvaa tuossa tallin päädyssä on toi köynnös. Nyt on ollut pitkiä kesiä, niin ne ehtii kypsymään ne viinimarjat tai viinirypäleet. Niin mä oon sitten, kun mä oon noita omenamehuja käynyt teettämässä, niin mä oon osan mehun sekoittanut tai ne on laittanut noita viinirypäleitä, niin tulee vähän semmoinen erikoisempi maku. Viime vuonna tuli ihan hirveästi omenoita, niin tää tekee silleen, että tää joka toinen vuosi lepää. Nyt sille ei ole paljon yhtään kukkia kummassakaan puussa. Mutta sitten todennäköisesti ensi vuonna on taas paljon. Että se vaatii sen 2 vuotta aina. No niin, se luonto tietää ihan hyvin. Että... Niin.
Mutta näihin tulee niinku tosi mahtavia isoja omenoita oikein ja ne on semmoisia oikein semmoisia hedelmäisen makeita. Että Just. me voidaan mennä sinne ihan. Joo. Oi ihanaa, oi että. Tuossa meidän naapurit on ihan tuossa vieressä sitten. Joo. Heidän laituri. Ja Varmaan seuraava kerta käyn siellä Naantalis venesatamassa ja katsoo tänne päin ja ajattelen, että tässä on teidän talo. niin, ja nyt sä tiedät missä kohtaa se on, kun se on, on tää pystykallio näkyy Joo. ja sitten siinä päällä se keltainen talo, niin se on sitten tämä. Niin. Toi korkea kallio jotenkin on semmoinen hyvä tunnistusmerkki. Kyllä ihan kesäinen olo tulee. Että Joo. Meren ääniä. Ja semmoinen pieni liplatus. Joo, sekin on muuten jännä, että toi meren ääni, että se pitää aina jonkunnäköistä ääntä, kun toi talvella se menee ihan hiljaiseksi. Ai Kun jää tulee, niin ei Joo, kuulu aivan mitään. totta. Niin sit se on jotenkin ihana, kun se jää lähtee, niin sit tuntuu jotenkin niin taas semmoiselta kivalta. Joo.
いいの？それは旅行中のご飯だよ。なみなみ。これハンコで買ってきてん。あなんかゆるた通りで売ってた。めっちゃ気になってん。なんかイタリア来年のお菓子やって。あ、食べてみ。いただきます。うん、めっちゃパリパリ。これコーヒーの方がいいな。準備全部できたん？ティノの準備はできた。車の準備もできてるで。明日ティノ船に乗ったらどうやろどれにもビビるからなんか船にもっとビビるんちゃう。どうやろうな。でも自分で歩けるから大丈夫かな。ミーキンキライバーの中歩いていいじゃろティノ。ティノ暴れ始めたらそこに入るで。おおって言った。うん、俺は暴れないって言ってんねん。ご飯食べるの？まだできてないよ。まだできてないよ。後で食べるのご飯。ティノご飯。まだできてないよ。後で食べるで。